Eli moikka YouTube, ja muistatte varmaan sen Puhutaan Suomea 2, se video, niin siinä mä sain sen Mystical Potionin, ja sitten seuraavassa videossa mä sain joku potion, mikä se oli, Exotic Potion. Niin nyt mä aion ottaa selvää jotenkin, että mitä kaikki niitä potioneita on, onko enemmänkin kuin noin 2, sitten se on Common, Rare, sitten tuli se Mystical ja toi Exotic mulle, niin mä yritän jotenkin ottaa selvää, mä en tiedä yhtään miten, mutta täällä ei, mä en oikeesti tiedä niinku mitään. Shop, otan tää skins. Ei täällä näy, täällä on vaan nää, mutta nää on niitä gemillä, noilla saatavia, sen mä tiedän. Mutta siis näkyisikö täällä vai pitäisikö mun googlettaa? Ei täälläkään. Ei. Miksi mä tuolta edes painan? Ei. Ei, miksi olis? Täällä nää on. Nyt täällä olisi joku i tai info. Aha, tuolla on tää kysymysmerkki. No niin, löytyyhän nää vihdoin. Sori, jos kesti vähän kauan. Saa leaderboardissa voita mysteeripotioneja. Kaikki on siis mysteeripotioneja. Tason korkeus vaikuttaa niin se on korkea taso, se voittaa radempia potioneita ja kalkkipotioneissa. Osta potioneja, että avaa immenenti. Mut siis näistä kai näkyy sitten täällä on, eli tässä on niinku, tää on Common, Rare, Exotical ja se Mystical. Ei kai näitä sitten enempää oo. Rewards, eli Common, 1 skinni, kolikkoja ja trophies. Mä en oikein tiedä mitä noi tropiesit on. Mitä niissä saa? Ja mitä lisää mukaan? En näistä saa mitään lisää. Eiku. Ai niin, niistä saattaa saada vaikka näitä juttuja. Tai sitten tätä. Joo. Mut siis mä en tajua mitä hyötyä noista pokaaleista. Mitä ne tropies täällä? Mitä niillä niinku tehdään? Mä haluaisin tietää. Onko se vaan jotain merkkejä, josta... Onko se vaan jotain merkkejä, että se näyttää miten hyvä? No jos joku tietää, niin laittakaa kommentteihin. En usko, että mulla on nyt tällä hetkellä vaan 2 tilaajaa. Mut kuitenkin, niin mennään tänne sit kattoo takas. Rare, 3 tommosta. Jee. Rahaa ja vokaaleita. 2 pokaalia. Exotic. 4 tommosta. 1 spesiaali. 3 Mystical, 3 spesiaali. No hyviä. Mulla oli tuuri, kun mä sain, no ei tuuri. Mä pelasin Agarion, niin siitähän niistä saa, kun pääsee isoimmaksi. Mut siis, kun näitä tulee tosi nopea, jos sä pelaat siellä noin vaan sä saat Common potion, niin sä et voi sitten enää saada parempia potioneita. Mut jos sulla on tilaa potioneille, silloin pelaat ja pelaat jotenkin tosi hyvin. Mut vaan sillä kerralla. Jos sä pelaat hyvin, mut jätät sen lopun huonoksi, niin sitten ei saa kuin jotain Commonia, Rarea.
silleen mystery skins. Saa kerää skinejä avataksesi mystery skinejä. Oho, onks tää niinku... Eikö siis, joo, tää on niinku joku esimerkki. Ja sit kun sitä upgradeataan, eka tulee tommonen, että se tekee tolleen, sit tulee semmonen, että se muuttuu. Eli joo, näitä voi niinku upgradeata näillä potionasta saamilla jutuilla. Joo. Ja sit näillä voi ostaa näitä. Niin mä unohinkin. Siis tuolta. Täällä varmaan näkyy. Miksi mä en osaa mennä sinne? Missä se oli? Soap. Nämä Premium Potions. Eli Superior Potion, Epic Potion, Legendary Potion ja Mythical Potion. Se on niinku Mystical Potion, mutta Mythical. Joo, eli näillä voi siis ostaa näitä selvästikin. Joo. Ja siis näissä myös näkyy tässä 4 skiniä plus 150-200 kolikkoa, se on aika paljon. Sitten Epic Potion 6 skiniä plus 1 special ja 420-650 kolikkoa ja lisää. Eli jamure. Ja tässäkin oli. Mä nähnyt. Legendary Potion saa 8 skiniä, niinku normaali skiniä ja 3 spesiaalia. Sitten saa 720-900 kolikkoa ja lisää. Ja sitten Mythical Potion 14 skiniä ja 8 spesiaalia. Ja 950-1500 ja lisää. Eli siis niitä hyötyy nostaa. Mä en nyt itse ole vasta huomannut äsken. Tomma on huomannut pikkusen aiemmin ja ton huomasin vasta äsken täällä. Mut siis joo, nyt on saatu selville mitä kaikkia potioneita on, mitä niistä saa ja niin edelleen. Täällä on Free Coins, aina tunnin välein saa 20 kolikkoa. Ei oo mikään häkki. Ja sitten täällä on Free Coins kun kattoja. Mä en tiedä mitä nää on. Jotain, en mä tiedä. Kuitenkin. Niin, joo, nyt on saatu se selville. Nyt mä kerron teille, jotka ei tiedä, jos joku haluaa tietää, niin voi katsoa tämän videon, jos ei ole vielä kattonut. Ja se olikin Lagario täällä. Moro.